Mä lupaan. Kohta tulee iso story itse asiassa. Yllätys sullekin, sä tiedät tästä. Ehkä se tulee opetella. Tuleeko susta isä? Ei, mutta tää on aika iso juttu, mä kerron. Okay, cool. Säkin saat sit vähän niinku... What? Klik, klik. Ai, cool. Clickbait. Clickbait. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Visionia. Khan Visionissa mä haastattelen mielenkiintoisia ihmisiä ja yritän samalla oppia joka kerta jotain uutta. Paras tapa oppia on kuunnella ja kysyä. Sitä me tehdään täällä Khan Visionissa. Khan Vision. Agree to disagree. Hyvät naiset ja herrat, pojat ja lapset, kissat ja koirat, what's up? Tässä on Khan Vision. Me ollaan Kontulassa ja se on vaan oikein, tai se on väärin, jos me ei oteta Kontulan Hassania mun podcastiin. Me ollaan puhuttu pitkään tästä. Mutta Tervetuloa kaikki. Yes, Hassan, mitä kuuluu? Hyvä, oikeasti hyvä. Sä tiedät, kontulainen fiilis, you know. Sä heräät, everything's fine. Kuppi kahvia. Sori, ei ollut maitoa. Ei mitään. Eikä mä juon maitoa kaistu, mutta kauramaitoa. Kauramaitoa. Mun pitäisi varmaan ostaa niitä. Jep, mutta hyvä fiilis, pääsee heti tapaa ystävän ja puhuu ja keskustella. Kiitos. Mitä sä sanoisit Kontula? Jos Kontula joutuisi vertaa USAn johonkin kaupungin osiin tai USAhan johonkin lähiöön, mikä olisi Kontulan niin kuin USA-versio Kontulasta? Tämä on paha, koska mä en ole matkustanutkin sinne ja en kauheasti lukenut niistä osavaltioista sinne. En tiedä tavallaan kauheasti. No, siis kulttuurista tavalla siellä, mutta mä aina heitetään ystävien kanssa läppää, että tää on Kontula. Mä olin just sanonut samaa, että Kontula on Compton. Joo, se on niinku Suomen Compton. Kontula. Tiedätkö mitä, meidän pitäisi tehdä sellaisia lippiksi, Compton-lippiksi. Tiedätkö mitä Easy Eel oli? Yeah. Niin sit pistää siihen niinku Kontula, mutta samanlaisilla kirjaimilla. Se olisi varmaan hyvä juttu. Nyt joku pöllii tää idea ja sit rikastuu. Patentti nopeasti. All right. Hei, mut tosi kiva, että sä pääsit tulemaan ja sit sä oot kuitenkin niinku lähion tyyppejä. Oot sä aina asunut Kontulassa? Miten tää homma on mennyt? Tavallaan koko ikäni siis asunut täällä Kontulassa, mutta synnyin itse tuolla Tampereella. Okei. Okay. Tampereen Hassan. Miltäkään se kuulostaisi? Mut siis muutin tänne... niinku faja ja mutsi eros. Joo. Faja muutti takaisin jossain vaiheessa Somaliaan ja sitten mutsin ja pikkusiskon kanssa asuttiin niinku Suutarilassa ja Malmilla ja asuttiin missä muualla, Pukimäessä, mutta sitten loppujen lopuksi päädyttiin Kontulaan ja sitten rakastuttiin Kontulaan. Kuinka vanha sä olit, kun sä muutit Kontulaan? Mä olin just ekan luokalla varmaan. Joo, ekan luokalla. Ja sä oot 9? 6. Okei, okay. No niin, kuunnelkaa leidit. Se on vielä vapaa. En mä tiedä, että se on vapaa, mutta anyway, I'm just saying. Mun ensimmäinen kokemus Kontulan kanssa on just se, että mä menin aikoinaan, mä olin just ekaluokalla, mä menin isoveden kanssa niin kuin Kontulan nutaan käymään. Ja Kontula näyttää ihan samanlaiselta siitä 2000-luvulta. Se ostari on ihan saman näköinen. Se on ihan saman näköinen. Se on muuttunut kauheasti. Baari on vaan vähentynyt nyt. Okei, mä en osaa sanoa siitä, mutta sitten niin Lidlhän oli... Ensimmäinen Lidl oli Kontulas, eikö ollut? Oliks? Joo, musta tuntuu ainakin, mä käytiin... Niin ensimmäisiä. En mä tiedä, onko se ihan ensimmäinen, mutta tiedätkö, top 5 tai 10 mä voisin sanoa. Nyt joku suuttuu, että ei, meillä oli ensimmäinen Lidl. Kontula on muuttunut myös silleen, että ennen täällä oli enemmän vaan humalaisia tai känniläisiä, että nykyään ehkä löytyy vähän enemmän niistä, kun tuolla joku neulan vaihtopiste, eikö se ole jossain siellä? On, jos mä oikein muistan. Ja myös vessoissahan on metroissa. Joo. Metrovessoissa semmoinen reikä, mihin voi heittää, jos mä oikein huomasin. Mutta on huomannut kyllä, että vaikka Kontulassa on vieläkin superisti baareja, niin kyllä ne on vähentynyt ja sitten jotenkin semmoinen väkivaltakin on vähentynyt ostarin piirissä. Joo, se on paljon, kyllä välillä, niin kuin, mun on pakko sanoa, viime kesällä mä muutin tänne, mä oon asunut täällä about vuoden, varmaan 2018, helmikuussa, mutta sitä ennen mä asuin Myllypurossa ja mun porukat asuu siellä. Ja Myllypuro on ihan eri, se ostari uusittiin, niin sit tuli ihan erinäköinen, eri fiilis. Ja mun mielestä Myllypuro on
Aika hyvä paikka asua. Okay, I listen to this. Myydy poro. Mutta yksi juttu, mitä mä oon itse huomannut, mun selkut asuu siis Myllypurossa, on se, että nyt kun se rakennettiin se ostari, niin tuntuu, että Myllypuron ostarialueella se kulttuuri on kuollut. Silleen, ei kukaan hengaa siellä. Siellä on vaan, mitä, S-Market, K-Market. Ja asuntoja. Joo, ja asuntoja. Mm. Ja aika moni yritys on jopa mennyt konkurssiin tai lähtenyt sieltä pois. Mm. Mutta silleen, joo, tuli hieno ostari, mutta ihmiset ei käytä. Silleen. Se on totta. Ja Kontulaskin mulla oli nuori aina silleen, ei hitsi, että Kontula ostari tuo meille niin kuin sitä huonoa mainetta Kontulalle. Muuten Kontula on upea rauhallinen paikka. Mm. Mutta että mitä jos toi rakennettaisiin, mutta nyt mä oon kuullut huhuja, että sitä suunnitellaan. Ja nyt mä oon silleen, että ei, älkää rakentako. Tuli nostalgia. Myllypuro on tavallaan niin, esimerkki siinä, että voi tapahtua noin, tietenkin. Build that wall. No siis, mä oon samaa mieltä sunkaan, mutta tiedätkö, Kontulan ostari on kuitenkin tosi monipuolinen. Jos sä mietit Myllypuron ostaria, sieltä puuttuu sellainen oriental shop tai noita halal-kauppoja. Ja ei pelkästään sen takia, että sieltä saisi halal lihaa, mutta siellä on myös niitä muita mausteita ja elintarvikkeita, mitä niinku, ehkä eksottisempaan keittiön kuuluu. Mm. Ja sitten Kontulassa sulla on niin just K-Market, S-Market, Lidl, se on jo tosi iso valikoima, upeat ravintoloit, me kelattiin, että voitaisiin mennä tämän jälkeen vaikka Safgarnikin ravintolaan, shish kebab, ne on tosi hyviä. Sitten meillä on niin kuin, muutama halal lihal kauppaa ja sitten yksi joku halal bazaar tai bazaar, tietysti se oriental shop, sieltä saa niin kuin baklavaa, sieltä saat niin kuin erilaisia mehuja, mitä sä et saa muualta. Että okei, sun pitää mennä Puhokseen, jotta sä saat ehkä isomman valikoiman, koska siellä on paljon enemmän näitä kauppoja. Mutta tuolta saa ihan hyvää. Myllypurassa me jouduttiin niinku oikeasti käydä itiksessä. No eihän se ole iso matka, eikä silleen pahakaan. Mutta siitä mä vaan meinaan, että mun ei oikeasti tarvi lähteä minnekään. Niin kuin Kontulasta pidemmälle, jos mä en halua. Ja koko Itä-Helsinki sama juttu, että nyt tulee noin A ja B ja C ja D vyöhykkeet. Mulle OSL. Sä sille puhun niille, sä oot ollut niiden mainoksissa, tietää. Mut mä oon kuullut taas, että me väitetään ystävien kanssa tällaiset, mut kuuluu, että siinä on myös superisti hyvää toi. Että kuulemma, oliko se B ja C, sun on pakko ostaa, oliko se kaksi, eli vaikka A ja C. Ei vaan se oli A ja B. Niin se tekee pikkasen kalliimpi, oliko se joku 60, mutta sitten sä voit mennä Vantaalle, sä voit mennä myös aika lailla myös Espooseen. Joo. Että se helpottaa tavallaan matkustamista myös. Mm. Joo. Ja sitten jos on sellaisia ihmisiä, jotka on vaan tietyssä vyöhykkeessä. Niin ne, mutta toi on paha, ne ei voi mun mielestä ostaa sitten yhtä. Mun mielestä se olisi ollut oliko hyvä. Se juttu siinä? Joku ainakin sanonut, mutta jos pystyy ostamaan yksi, niin sitten ne hyötyy myös. Musta tuntuu, että siinä on myös silleen, että sä voit ostaa yhden vyöhykkeen niin kuin kertalippuja ehkä että jos saat sille. I don't know. Tai siis mä mietin vaan tässä, että ketä tässä hyötyy. Varmasti siinä pitää. Espoolaiset. Joo, ja siis ne on lyhentänyt meidän metrot kanssa. Tiedätkö sen? Espoon metrolaiturit on paljon lyhyempiä kuin Helsingin metrolaiturit. Yeah. Ja sen takia nykyään kaikki metrothan menee Espooseen, niin sen takia kaikki metrot on lyhyt metroit. Siis jossain vaiheessa mä luin tosta, joo. Tai mä kuulin ton, kun mä olin apulaispormestari Pia Bakarisen kanssa, oli Nykin reissussa, mä kävin siellä niin edustaa Helsingin kaupunkiin, niin sit se ohimenne mainitsi ton. Yeah. Ja sit mä oon silleen, niin. Jos sä katot, jos sä meet nyt seuraavan kerran, kun sä meet Espooseen metrolla, ennen me pystyttiin lesoon niille, että teillä ei ole metro, mutta niin sit sä huomaat, että ne on paljon lyhyempiä, mutta ne on kyllä hienoja ne metroasemat. Nyt tavallaan tapahtuu silleen, että Espoo ja Vantaa ja Helsinki, ei ole kauheasti eroja, kaikki pääsee joka puoleen, se tavallaan yhtenäisempi. Tämä on hyvä juttukin. Se on hyvä. Metron hyvä. I guess. HSL. Maksakaa meille. Tai antakaa meille ilmaiset vuodenliput. Sekin on ihan iso juttu. Niin. Mä en ymmärrä silleen, että mä tykkään autoista ja auto tekee elämästä helpompaa. Mutta autossa on myös haasteet. Minne sä parkkeerat? Sä joudut maksaa parkkiin, sä joudut maksaa tota ja tätä. Auto on hyvä, jos sulla on perhe ja sä joudut liikuttaa paljon tavaroita. Mutta muuten musta tuntuu, että Suomen kulkuvälin, eli julkiset on tosi hyvin. Niin. Ja mitä mieltä sä oot niistä? Mä dikkaan silleen noin HSL-pyörät ja nyt tuli jotain. Mä en halua mainostaa mitään nyt, koska mä en sanonut nimi tässä, mutta siis kumminkin on tullut jopa tollasia
ei skuuteri, mitä nämä on, nämä potkuskuuteri, tai jotain tällaisia. Sellaisia, missä on niinku... Potkulauta tyyppisiä. Okay. Mä en tiedä, onko ne motorisoituja tai mitä. Mutta semmosia on tullut nyt stadiin ja tällaista. Mutta hei, tuokaa meille itäkin. Tuo on mun mielestä ärsyttävää. Niissä puuttuu rengas, kun ne tuo tänne. Jengi on ottaa omia renkaat kiinni tästä. En tiedä, sä pistää taas. Ai vits. Mutta siis HSL-pyöräkin. Viime kesä mä olin, niinku, mä käyn tosi paljon meidän stadissa. Ja mä käytin eka kertaa, mä olin shokissa, että miten hyvä se on ja sille, miten helposti pääsee A-sta B. Ilman, että käyttää mitään busseja tai autoja tai mitään. Mut sit mä muistan, että kyselin, että minne te haluutte, ja mä painon Kivikko, Kontula, Myllypro, kaikkea. Ja sit ei tuukaan tänne, mut oliko se silleen, että itikseen tulee. Okei, okay. No se on jo iso. Tää Myllypro, mä en muista. Okei. Okay. Mut sille ei silti tullut Kontulaa. Siinä on just se haaste niissä pyörissä, että ensinnäkin, mä muistan miten se menee, että sun pitää maksaa joku, siinä on kuukausimaksusysteemi ja sitten on kertamaksu, eikö se ole? Mutta sitten se ongelma on silleen, että jos sulla on tietty reitti, jos sun, niinku, ja ne tulee just sille välille, ne pysäkit, niin sitten se on niinku tosi hyvä ja kannattavaa, mutta sitten jos ei ole sitä, jos sulla ei ole sitä tiettyä reittiä, vaikka kodista duunista kotiin, niin sit se, it makes sense for you, mutta sit jos ei tuu niitä sellaisia loogisia pysäkkejä, niin sit se on vähän turha, niin kuin just meidän kaltaisille, jotka asuu Kontulassa, tietysti. Niin. Mutta mitä sä tykkäät, no mä venaan vaan, että pääsee longboardaa, ja mun mielestä se on tosi kivaa, että sillä pääsee tosi nopein. Mä en ollut huono tuossa tasapainotus. Tai noin se skeitti. Mä oon kiinnostanut aina. Siis mä en ole hyvä skeittaa, mutta mä saan vaan kruisaa, niin kun mennä paikasta toiseen. Niin. Siinä on tosi korkea se learning curve, että se, et kuinka paljon tunteja sun pitää pistää, että sä pääset yhteen pisteeseen. Yeah. Se alku on tosi vaikea. Sitten sen jälkeen mä luulen, että se niinku on helpompaa, kun sulla on ne perusteet hyvin. Niin kuin kaikissa asioissa, I guess. Kyllä. Miten moottori... skuotterit ja tällaiset, oletko miettinyt? Ai minä? Joo. Mulla oli... Mä oltiin idän näitä ensimmäisiä, tietsä, junnuja, jolla oli tota... Mä en siis ole nähnyt meidän jälkeen ketään. Meillä oli skobat, mopot ja kaikkea. Sä tiedät, Daher ja nääkin. Ah, joo. Meillä oli aina skuotterit. Dannu. Joo, Dannu. You Dannu. Shout out. Shout out to Dannu. Ei opiskella nykyään Turussa yliopistossa. Nice. Kemiä ja kaikkea. Mut siis... Lähiöstä Turkuun. Lähiöstä Turkuun. Eiks niin? People trying to survive. Joo, feidari. Mutta mä ajoin tosi paljon skopa. Tykkäsin superista. Joo. Mikä oli ne toiset, mitä pari vuotta taaksepäin kaikilla oli, että ne seisoi paikallaan ja sitten siinä oli kaksi semmoista pyörää. Miten niitä kutsuttiin? Jotain wheel. En mä niitäkin. Ai ne, missä ei sitä päällä. Mä olin silleen, kun mä näin noin, mä olin silleen, no niin, nyt ihmiskunta tuhoutuu lähiaikoina. Me ei osata enää kävellä kotiin. Onko tää mennyt näin laiskaksi, tää toiminta, tiedätkö? Niin. Oh man. Mutta ne oli kuitenkin aika kalliit. Mitä ne oli, jotain 500 euroa? Kiinassa ehkä vähän halvempia versioita sellaisista. Mä en tiedä. Hoverboard. Hoverboard, yeah. Mä haluaisin ostaa kyllä Boosted Board, se mikä Casey Neistat, sä tiedät Casey Neistat, niin sillä on sellainen, se vetää sitä New Yorkissa sellainen moottoriskeitti, joka menee itse asiassa aika kovaa. Suomessa on vaan huono niin kuin keli, että sä et pystyisi käyttämään sitä kuvaa kesällä. Niin kuin prätkän kanssa myös sama juttu. Mutta hei, tänään pointtina, miksi sä oot täällä, tää meni ehkä vähän Kontulasta skobaan ja HSL ja muihin maailman juttuihin, niin tänään me halutaan kuulla sun tarina. Mulla, tai silleen, että me ollaan tuttuja, mutta me ei ole kuitenkaan niin läheisiä tuttuja ehkä tulevaisuudessa, riippuu miten tää haastattelu menee. niin mä haluaisin tietää, who's the man behind the scene, tiedätkö se ihminen, ei vloggaaja, ei muusikko. Mistä se tarina on lähtenyt, tiedätkö, niin kuin, että mistä, oliko se, löysit sä heti sun jutun, mitä kautta, mitä sä kokeilit, mitkä ne kokemukset, ne tekee susta sen ihmisen, kuka sä oot. Ja me halutaan keskittyä siihen, tää klippi loppuu kohta, niin pistetään seuraavaksi, niin kuin seuraavaan videoon, kun tää menee, muuten se tulee semmoinen keskittyminen. So don't worry, pysykää täällä, lisää tulossa Hassan Michaelista. No, mistä sä haluat aloittaa itse kertoa sun omaa tarinaa? Toi oli tapa, koska
Nyt kun sä sanoit niinku, jätä kaikki nää musaat ja kaikki... Mistä mä aloittaisin? Ehkä mä aloittaisin se suurin just, mikä on muuttanut mut. On se muutto Tampereelta. Ehkä Kontulaa. Tai silleen... Iso kulttuurishokki. Iso kulttuurishokki, koska sä synnyt mitä Tampereessa. Sä oot ainoa tavallaan päiväkodissa se tummaihainen, se erilainen junnu. Mut samaan aikaan junnun sulla ei ole semmoista fiilistä, sä oot erilainen. Sä huomaat ja tajut, mut... Ei sulla, et sä oota silleen, että yhteiskunta näkee sut eri lailla tai tällaista. Mut sit sä kasvat tavallaan semmosessa yhteisössä ja sit muutat sieltä Kontulaa, jossa kaikki on erilaisia. Kaikki on eri taustoista ja ei oo semmoista fiilistä, että on ulkopuolinen tai ei kuulu joukkoon. Ja se oli suurin varmaan se, mikä vaikutti mun omaan identiteettiin. Ja mistä lähti tavallaan se Kontula ylpeys. Tai sellainen, että olin super ylpeä Kontulasta. Ja aina kun meni jonnekin, niin huomasin, että oppi tosi paljon myös kohtaa eri ihmisiä. Ja myös sosiaalisia taitoja puhuu eri ryhmissä. Tiedätkö, kun sä oot kaikilta tavallaan erilaisia niin kuin taitoja, se on superkova juttu. Sä muutit Kontulaan ja aloitit sä ekan luokan sitten suoraan. Joo. Oliko sulla tota... Kun mä oon ite muuttanut, mä oon syntynyt Jyväskylä siitä. Ja sit me ollaan muutettu Espooseen. Mä kävin Eskarina vaan Espoossa ja sit Espoosta Helsinkiin. Myllypuroa. Mä aloitin Itäkeskukseen kaksi ja sitten Myllypuroa. Sä tulis koko ajan vähän, tiedätkö sä? Lähemmäksi Kontulaa koko ajan. Nytkin Vesalas ja sit... No okei, tää on Kontula. We take that pride. Mut se pointti siinä, että mä missasin ensimmäisen koulupäivän. Ja sitten mä menen kouluun. Jossa mä en tunne ketään. Ja se oli pelottavaa. Tiedätkö, ekaluokkalainen, mä en edes tiedä, missä on vessa. Ja mä muistan, että mua pelotti kysyä, niin mä kusin housuihin. ja se oli tosi niin kuin embarrassing, tiedätkö, niin kuin ekaluokkalainen. Ja sit mulla oli hemmetin vessahätä, ja mä en tiedä, missä on vessa, mä en ketään kysyä. Ja sit niin kuin ne ulkomaalaiset tyypit, jotka oli mun frendei myöhemmin, mutta ne oli aika ilkeitä kanssa, tiedätkö. Niin tota, mulla oli vähän huono kokemus, mutta sit se meni ihan hyvin siitä sen. Sen jälkeen. Joo. Siis mä ymmärrän ton. Kyllä mäkin itse asiassa havaitsin semmosen, tai semmosen, että kaikki luulee, että jos sä oot ulkomaalainen, se heti jotenkin te ymmärtää toisen, mutta se ei oo, koska se on ihan eri kulttuuri tavallaan. Sille miettii, niin tota, vaikka mulki on superisti serkuja kaikkea ja niin kuin oon somali itsekin, niin tota... Silti se oli hassua aina vaihtaa kouluun, kun sit sä huomaat, että siellä on ihan erilaiset, etkö? Se koulukulttuurikin. Kerro vähän jotain muistoja ala-asteelta. Muistatko jotain ala-asteelta, mikä muutti sun ajatustapaa tai teki susta tietynlaisen tai enemmän just nyt, tai siis on johtanut sut tiettyyn suuntaan? No hyvin kysymyksi. Kysin itseltäkin tällä hetkellä. Sama. Oliko sulla joku opettaja, joka teki vaikutuksen? Mulla oli nuta-ohjaaja, mutta se oli enemmänkin tota yläasteikäisenä. Mutta me yritän nyt vähän kaivaa sieltä. Mun kolmas luokalla mun oma ope, Timo, voi sanoa etunime ainakin. Timo, niin tota, se oli super niin kuin motivoiva. Mä muistan, että... niin kuin, meidän kulttuurissa uskonnassa esim. Musa niin kuin, on tosi semmoinen niin kuin, vältetty aihe tavallaan. Niin tota, jossain vaiheessa olisi silleen, että hei, täällä on tämmöinen musa, mikä täällä kerho. Et oli jotain musatunteja, ja sit mä huomasin, että mä tykkäsin rummuissa, soittaa rumpuja. Nice. Ja sit siitä lähti tavallaan kiinnostus musapuoleen. Tai silleen, ja rytmi tavallaan. Jotenkin tuntuu, että musta on aina ollut sellainen, että mä tykkään rytmistä ja rytmikä siinä. Ja se on ihan siisti. Mä just löysin lapsuuskuvia ja mulla oli silleen Tampereella. Ne ohjaajat kirjoitti teksteisusta, mikä oli super mun mielestä ihana. Ja siellä lukee, että joo, että Hassan tykkää musiikista ja soittelee täällä tällaisia rumpoja ja lyömäsoittimia. Niin se on tosi hassu nyt löytää. Niin kuin 23-vuotiaan semmoinen kirja, missä puhuttiin siitä. Mut sit mä olin soittaa rumpuja yhtäkkiä. Mä olin bändikerhossa ja... Nice. Sitten soitin paljon rumpoja ja sitten yläaste ikäisen oli enemmän silleen, että se rumpujen soittaminen jäi jälkeen vähän. Ja aloin jotenkin päästä kuorestani ulos. Mä olin super ujo. Mä olin täällä just se tamperilainen nuori tulee suoraan Kontulassa, kaikki on super sosiaalisia. Niin tota, se oli tosi siistiä, että ystäviltä sai myös superristiin niin kuin, kaikkea, tiedätkö, joka tavallaan muovasi mun oma identiteettiä. Mä näen sussa sen ujouden. Sulla ei ole sellainen
Mä en tiedä, mitä sä koet, oot sä ekstrovertti tai introvertti. Se on se hassu juttu. Sä et ole super ekstrovertti. Niin. Sulla on semmoinen tietynlainen, se ei ole välttämättä ujous, mutta se on semmoinen niinku down to earth. Tai silleen, että sä oot tosi real. Kiitos. Sulla on tosi aito, tiedätkö, niin kuin, että ei tule semmoinen olo, että okei. Koska mä oon puhunut myös ihmisten kanssa, jotka tekee musaa tai on päässyt jollekin tasolle, sitten mä oon huomannut, että niin lähtee se aitous pois siinä. Että sitten ne kelaa itsestään isompia asioita, mikä on ehkä hyväksi niille, ehkä ei, mutta mun mielestä se on sääli, että jos sä et pysty kohdella ihmistä ihmisenä. Mutta sun kautta tulee aina hyvä viva, että sulle ei ole sellaista. Ja mä oon itse silleen, me ollaan puhuttu monesti ystävien kanssa ja perheen kanssa ja kaikkea, mutta mä aina pidän sen silleen. Keep it real. Ei, keep it real. Ja muutenkin silleen, en mä osaa selittää. Se tulee vaan tästä niin. En mä suunnittele, okei, tänään voisi olla maalle. Se tulee vaan itse. Ja sitten kiva kuulla myös ihmiset ulkopuolella, niin kuin, että ne on sellainen fiilis. Niin keep it up. Kiitos. Tuossa tuli mieleen, kun sä kolmannen luokan sä teit rumpujuttuja ja sitten niin kuin pääsit vähän niin kuin musiikin tielle. Niin mulla oli ehkä samanlainen, että mä olin viidennellä ja mulla oli silloin niin kuin tosi hyvä maikka, joka oli niin kuin super. Se niin kuin usko muhun ja tiedätkö, se vaikutti siihen ja mun numerot lähti nousemaan. Ja sitten mä muistan, että meillä oli vappujuhla ja mä pääsin juontaa sitä. Niin se oli varmaan ensimmäinen semmoinen tilaisuus, missä mä pääsin juontaa. Ja juonnossa niin kuin just puhuminen, miten sä puhut yleisölle ja miten sä puhut just tarpeeksi, että sä et puhu liikaa ja vähän. Ja sitten huumori, tiedätkö, niin kuin, keep it entertaining. Yeah. Niin se oli semmoinen, ja mä rakastin sitä. Ja sitten siinä oli aina silleen, että aina kun sä teet jotain tapahtumia, aina joku menee pieleen, joku ei tule paikalle, joku tulee, joku haluaa tulla tahon ja tähän, ja sitten sä joudut niinku säätää sitä, ja se säätö, että miten hienosti, miten smoothisti sä vedät sen säädön, niin sitten tulee hyvä fiilis itselleen, että mä pääsin ratkaisemaan tämän ongelman. Okei, no pistetään toi ekaksi ja toi myöhemmin ja niin edelleen. Ja sitten siinä oli hyvä kohta, että munkaan oli yksi, sä tiedät Ancient Minister, joo, Muhtari. Joo, niin musta tuntuu, että se oli Muhtarin broidi, joka oli myös niin kuin meidän koulussa. Hashim varmaan, joo. Eikö sen toinen nimi on Muhammed tai onks? Mä muistan nyt tarkalleen, mutta kun ne oli vähän junnumpia kuin meitsi. Ja sit se oli munkaan niin kuin kumppanina, että me juonnettiin. Niin. Ja sit siinä yhdessä vaiheessa niin alkaa vetää silleen, että joo, seuraavaksi tulee tää. Sitten mä oon silleen, että ei tuu. Sitten mä oon silleen, pistäkää verhot kiinni. Se pää jää siihen, tietsä. Ja sitten mä vaan vedän sieltä, tietsä, sisälle. Jengi vaan röpesti, että se ei ole mitenkään niin keksitty juttu. Niin. Mutta mä oon silleen, this guy needs to be out. Se oli semmoinen hyvä muisto, ja mä muistan mun opekin nauratus. Se on niin niitä hyviä muistoja ala-asteella. Niin. Oh man. No, ja mä haluan vielä sanoa shout out to kaikki niinku itä-helsinkiläiset niinku opettajat ja nuorisohjaajat, siis oikeesti superisti niinku myös joutuu kestää, sillä oikeesti, ja superisti myös joutuu uskoa meihin. Ja se oli myös vaikea, että niille ei ollut aikaisempaa kokemusta tietää, että on erilaisia kulttuureita, on erilaisia tapoja toimia. Jep. Ne joutuu niinku suoraan silleen, että okei, no että mä tiedän, miten toimii suomalaisen lapsen kanssa, tai semmoinen kantasuomalainen, mutta sitten että se ei välttämättä päde, että sun pitää ehkä tehdä vähän adjustments, että se kalibroida uudelleen. Jep, ja nyt mäkin olen tehnyt tosi paljon nuorten kanssa töissä eri puolella niin kuin Suomea, niin olen huomannut se, että itä-helsinkiläiset opettajat. Mä en tiedä, missä on tullut, vaikka se kokemuksen kautta aina oppii, mutta silleen, wow. Mutta mä veikkaan, että niilläkin on hauskaa, että ne näkee jotain uutta ja oppii, tiedätkö, että se ei ole sama päivä koko ajan. Että ne huomaa, että ulkomaalaisiski, että jos sä oot Pakistanissa, jos sä oot Somaliassa, okei, on jotain samoja asioita, sit voi olla ihan erilaisia asioita, tietysti. Jep. Että se on kyllä hienoa. Mutta miten toi yläaste sitten niin siitä? Niin, sit mä muistan, yläasteikä tuli, pääsin vähän kuorestani tavallaan pois, mutta silloin mä alkoi kiinnostaa niinku kirjoittaminen, ja muistan, aina kun oli joku juttu, niin ystävät aina työssä, että hei Assa, sä voit olla tässä, sä voit kokeilla tätä juttua, ja sit jossain vaiheessa, mun oma luokka, kun piti äänestää joku, niin kuin vaikka puheenjohtajaksi tai jotain, tiedätkö, luokan puheenjohtaja tällaista, niin aina ne niin kuin äänesti mut, ja mä en monesti halunnut edes hakea itse, mutta ne vaan niin kuin äänesti, ja sit mä olin oppilaskunnassa yhtäkkiä, ja sit ysiluokalla mä jopa pääsin oppilaskunnan johtajaksi, ja sit mä olin silleen venaa, vitsi outo, silleen minä ujo, joka ei puhu kauheasti yhtäkkiä silleen koulun puheenjohtaja, se oli hassua vielä, että koulussa oli niin sanotut
ne coolit tyypit tai ne, joilla on tosi paljon ystäviä ja kaikkia, tosi sosiaalisia, oli niin kuin mua vastassa siinä kilpailussa ja mä sain 70% koko koulusta. Mä en tiedä miksi, johtuukohan siitä, että sä oot tosi relatable. Tiedätkö, mitä meinaan? Että mä pystyn samaistua, tai ihmiset pystyy samaistua suhun, tai ymmärtää sua. Ehkä. Joo, musta tuntuu, että se on, koska yleensä niin kuin alfa, tiedätkö, alfa male, ei ole yleensä se, jolla on isommat lihakset, tai jotka vaan ne on yleensä ne, jotka on tosi sosiaalisia, ja sit ihmiset kokee, että ne on turvassa niiden ympärillä. Niin se voi olla se juttu siinä. Mä en tiedä, mutta sitten se tuli, niin kuin, mutta on hyvä, että mä jään ikipohtimaan. Mutta sitten mä muistan, että nuorisotalo oli niinku se, mistä kaikki niinku kunnolla niinku räjähti hienosti. Oli se, että niinku, mä muistan, me harrastettiin ystävien kanssa futista. Mm. Säkin oot varmaan harrastanut. En, mä oon niitä harvoin mammui, jotka ei harrasta futista. Ja oikeesti? Mä tykkään sitä, mitä me kutsuttiin bebaks. Eli et kolme kosketusta ja sit yksi on maalissa ja sit tulee 5 maalia. Beba, joo, mä muistan. Joo. Sitä mä tykkäsin pelaa, koska se oli aika semmoista teknistä, tietsä. Se oli semmoista hienostelua, tietsä, miten tehdään hieno maali. Mut sit mä vihasin juoksemista ja no se selittää kaiken futiksesta. Mä muistan, että aika moni harrastus, kaikki oli niinku eka harrastus melkein niin kuin futis. Ja sit mä harrastin 9 vuotta, niin kun mä aloitin silloin ykkösluokalla. Niin ysiluokalla taas mä niin kuin lopetin sen. Ja mä muistan, yksi päivä mun ystävät oli silleen, hei, mennään nuorisotalolle. Ja mä olin silleen, koska mun mutsi oli superin, siis sanonut, että Hassan, ikin saa mennä nuorisotalolle. En mäkään mennyt ikin nuorisotalolle. Sä olin, että ikin saa mennä nuorisotalolle. Ja silleen, paha poika siellä. Paha mesta nuorisotalo. Ja siellä oppii pahoja tapoja, tupakkaa ja alkoholi juodaan. Ja mä olin silleen, se kuulostaa silti ihan niin kuin ne kaataa sulle shotteja siellä. Silleen, Hassan, ota tosta. Siis mä en tajunnut sille. Mulla oli vaan semmonen, että ei, mä en voi mennä, koska tiedätkö, silleen asetettu semmonen. Sitten jossain vaiheessa mun friendit, treenit loppuun, oli silleen, joo, tossa kivikon nuorista tulee, että mennäks sinne. Ja mä olin silleen, joo, et mä en tulekaan. Siis oli, ei tuu, siellä oikeasti Billy, se on tätä. Sitten mä olin silleen, no vois mennä katsoa. Meni ja muistu, ei kertonut mitään. Mut silleen, sit mä menin ja mä olin, mitä ihme, tää on vaan tila, missä on nuori, tiedätkö. Huvipuisto niin kuin vähän vanhemmille nuorille. Joo, tai siis, niin kuin tavallaan. Tai semmoinen niin kuin chilli, että siellä oli paljon nuoria hengassa kaikkea. Ja sitten mä kävin siellä super useasti. Sitten tuli toinen kämppä. Joo, ja yksi päivä mun ohdin mun talvitakin jonkun uuden hienon sinne. Ja mä tulin kotiin ja sitten mun mutsi oli, missä sun takki on? Ja mä olin silleen, mä unohdin. Ja se oli, kerro mulle, mihin sä unohdit. Ja mä olin silleen, nuorisotalolle. Ja mun mutsi oli, nuorisotalo. Sitten se meni sinne. Ja se tuli takas silleen, nuorista on itse asiassa hienoista. Mä olin silleen, what? Wow. Ja sit se oli silleen, joo, itse asiassa mä haen sun takin, ja yksi nuorisolahja kehui sua paljon, ja sanoi, että sä oot niinku luottonuori siellä, silleen, oot positiivinen tällaista, ja mä diggasin sit paikasta. Mä olin vaan, okei, ja sit mä aloin käydä siellä enemmän, ja siellä oli yksi ohjaaja nimeltä Aleksandra, ja se tuki superisti, silleen, se oli silleen työns. Hassa, täällä on teatteri, haluatko kokeilla? Ja siinä vaiheessa mä muistan, ysiluokalla tuli superisti ryhmäpainetta. Koska oli sellainen fiilis maahanmuuttajataustaisena, somalitaustaisena ja muutenkin silleen oli semmoinen, ja muutenkin nuorena Itä-Helsingissä tuntui siltä, että sun pitää vaikka hengaa jossain muidenkaan tai ei ole coolia tehdä muuta, mitä muut ei tee. Niin, joku teatteria ei ole. Teatteri. Ei pidetä ehkä niin sellaisena gangsta-juttuna. Ei, niin jossain vaiheessa mä olin silleen, en mä mene teatteri. Kaikki ystävät oli teatteri, kun sitä haetaan lasten teatterilta ja ei mennä. Sitten se oli, Hassit, kokeile, ja koko ajan puski sille, kokeile. Et jos sä kokeilet ja sä tykkää, niin ei tarvi mennä, tiedätkö, mutta kokeile aina uusi juttu. Sitten jossain vaiheessa mä olin silleen, ja menin kokeilemaan, ja mä rakastuin teatteria. Teatteri on niin jees. Siis se on mä oon tehnyt kans teatteria. Viidennellä meillä oli Annantalo semmonen reissu. Sitten sai valita, niin kuin, että piilomainonta. Sitten tukehtuu siihen. Niin meillä oli viidennen luokalla teatteri. Tai siellä oli, jotkut teki leffoja, jotkut teki niin kuin videokuvausjuttuja. Se oli semmonen media, joku kurssi niin kuin alastelaisille. Niin mä tein siellä teatteria. Kaikki oli jätkiä. Ja me haluttiin tehdä mikä se on? Ei lumiikki. Ja 7 kääpiä. Onko se lumiikki? Lumikki ja 7 kääpiä. Joo. Niin sit ne teki musta, mä en tiedä, mä oon ainoa niin kuin ruskea, ne teki musta niin kuin lumiikin. Oikeesti? Mä oon silleen
Joo, se oli niinku semmos... Silloin sä oot silleen, what? Mut siis me tehtiin, se oli niin komediaa, tiedätkö, ja sit meillä oli silleen, että se ei syönyt omenaa, vaan se söi niinku makkaraa. Mut tietenkin ne ei antanut mulle makkaraa, ne antoi mulle hillomunkin, mikä me leikittiin, että se on niinku makkara tai silleen. Ja me tehtiin semmonen niinku parodia-versio siitä, ja sit siinä oli niinku oma inside-läppää. Niin nyt kun mä ajattelen, niin... Ne oli hyviä kokemuksia, ja ne kasvattaa susta esiintyjä. Jep. Wow. Ja mä muistan sen kautta yhtäkin, mä aloin juontaa tapahtumia. Joo. Ja sit mä muistan, että mä opin olemaan lavalla rohkeammin oma itseni, ja silleen, ottaa oman aikani siellä niin kuin lavalla. Ja... Sit mä muistan, mä tykättiin räppää superisti niin kuin ystävien kanssa. Mm, just Dannun pikkuproidin kanssa. Niin, tota... Onko se Rosé? Rosé! Rosé! Shout out to Rosé! Sun pitää tulla tänne. Rosé on hauska. Niin tota, rapattiin niiden sanoa... autotallissa ja kaikkea. Sun pitää sanoa Rosé. Mitä se Rick Ross sanoo? Rosé. Niin tota, jossain vaiheessa sitten autotallissa niin kun me rapattiin ja kaikkea. Ja oli toi Meek Millin joku beep, I'm a boss. Niin tota, semmoinen biisi. Jossain vaiheessa se sama nuorisoja oli silleen, hei, meillä on niinku festari täällä Kivikossa, ja tänne tulee joku 200 ihmistä, ja silleen, niinku, että haluatteko se esiintyä? Mä olin silleen ekansa, mutta se ystävä oli silleen, joo, mennään esiintyä, ja mä olin, ei. Kerrankin me päästä olla Rosé. Ja sitten mennään, ja mä haluan, ja mä olin silleen, no, mä voin tulla messiin, ja silleen, okei. Okay. Sitten tapahtumapäivä alkaa, suuri jännitys, ja... Mä muistan, mä olin niin kuin lavalla, ja sitten mä soitan ystävän, mä olin silleen, hei, että 5 minuutin päästä pitää esiintyä, että olen ihmisen superisteet, että missä on? Ja sitten sieltä kuuluu, mä en ole tulossa. Oh my days. Ja mä jäin yksin lavalle, ja mä en ollut harjoitellut sitä biisiä, ja silleen mä jännitti superisti, ja tuntui, että maailma kaatuu niin kuin päälle. Se stressin määrä. Joo. Tuliko harmaita hiuksia? Melkein, oli lähellä kyllä. Sitten yhtäkkiä mä muistan, se sama nuorisohjaaja oli silleen, mä yritin nopea lähteä pois, yksi toinen itse asiassa nuorisohjaaja, Tero, oli silleen, Hassan, minne sä meet? Ja mä olin silleen... Sä Hassan, minne sä meet? Joo, minne sä meet? Mä olin silleen, ei mun pitänyt esiintyä, että se oli se toi, ja sitten hei, älä sä nyt, niin silleen, että kaikki on tullut tänne kattoon, ja älä petä meitä, silleen, ja tällaista. Sitten mä olin silleen, kunnon paini, tietysti, mä ajattelin puoli tuntia mun harjoitella jossain biljardihuoneessa, ja tuli takaisin esiinnyin. Ja muistan, että ihmiset tykkäs siitä. Ja silleen, nyt kun mä katson taaksepäin, mä sanoin, se oli joku cover-biisi, jossa kiroiltiin, vaihdettiin kirosana tietenkin. Mikä se on, Rack City Chick. Ja sitten yhtäkkiä porukka dikkas ja tota... Mut sä räppäsit englanniksi? Joo, okay, mä nice. Aloitin niinku räppää niinku englanniksi. Ja sitten jossain vaiheessa mä muistan, joku tyyppi tuli mun luokse. Mä en muista, oliko se Helsingin kaupungissa, mistä se oli. Ja se sanoi, niinku, että se haluaisi lahjoittaa rahaa, että mä rakennan studion sille nuoristalolle. Wow. Ja sitten siitä kaikki niinku lähti, musan teko. That is a dream. That's a dream, tiedätkö? Helsingin niinku... kaupunki, kaikki on mahdollista. Eiks niin? Yes, eli sä pääsit rakentaa studioa. Yep. Oliko sulla aikaisempaa kokemusta? Tiesit sä, että mitä kaikkea siihen studioon kuuluu? Tai... Ei, se oli super uutta mulle. Mä oon jännittämään silleen, että ja tiedätkö, nuoren sulle se kuulostaa, niin kuin lahjoitus kuulostaa sulle, ehkä maksu 500, ehkä plus euro justa, tai jotain pientä. Ja sitten sieltä tulee joku, oliko se 5000 vai oliko se 2500, mä en muista tarkkaan. Mutta iso silleen, summa. Iso summa, mä olin, what? Ja sitten... Oli yksi nuorisoja, joka vähän niin kuin auttoi alus, silleen tilaa tavaroita ja kaikkea, mutta se ei ollut superaktiivinen ja ei niin kuin oikeasti auttanut. Niin tai ehkä se ei vaan tiennyt. Joo, tai itsekään ei tiennyt, mutta se oli musatyyppi vielä. Okay. Se, ei ollut, se oli joku uusi työntekijä siellä ja mun piti vitsisti tehdä itse. Ja silloin mulla alkoi semmoinen bad habit jopa, että mä uskon, että mun on pakko tehdä kaikki itse. Ja siitä musta tuntui, että se oli vaikuttanut mun nykyiseenkin identiteettiin, että tubee tai musaa tai teen tätä ja sitä. Ja sitten silleen... Tuntui silloin siltä, että oli yksin ja joutui yksin tehdä. Ja se ystävä ei enää tehnytkään munkaan. Vähän oli silleen, ai saatiks rahaa, tehdä studio. Mä olin, okei, tehdä yhden studio. Mutta ne ei ollut valmiit pistää tavallaan aikaa siihen. Mutta mä olin. Ja mä otin 120% kunnon vaikka antoi 20. Ja en syytä mitään, koska mä ollaan hyvin lähes kaikki muu. Silloin se ei ollut vain niiden kiinnostus, niin oli elämässä muutakin. Niin ja sitten tohon, mulla on sama juttu tän. Tämän jutun kanssa, että mä teen kaikki tässä itse. Paitsi toi biitti. Biitti on tehty Kim Lindros, käykää tsekkaa. Kova jätkä tekee biittejä. Säkin voisit tutustua siihen, kun sillä on hienoja biittejä. Ja he makes it for the love of it. Shout out to Kim. Ja tota,
siinä oli just se sama juttu. Mä halusin, että hei jengi, hei sä oot hyvä kuvaa, tu kuvaa, mä teen tämän sisällön, tietysti, mä keskityn sun sisältöön. Ja se oli silleen, joo, tehdään. Ja sitten ihmisten aikataulut ja kaikki muut asiat. Ja sitten mä olin silleen, you know what, että mun pitää tehdä tämä itse, tietsä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä pääsen eteenpäin ja jengi näkee, että okei, tästä voi tulla jotain, niin sitten ne tulee ehkä auttaa. Ja jos ne ei tuu, mä opin itse tosi paljon asioita. Mä opin editoimaan, mä opin kuvaamaan ja tiedät, sä kehityt jatkuvasti siinä. Ja se, että sä jouduit tiedät, tähän tilanteeseen, että sulla on tosi vaikea. Sä sille, mitä mä teen. Sä joudut ottaa selvää, sä joudut aktivoida itse. YouTube, niin... shout out to YouTube Academy. Mä en tiedä, mä oikeasti uskon YouTube University. Sille, sä oikeasti sieltä oppii niin paljon. Mä opin kaiken sieltä kanssa. Mäkin. Siis mä en pystyisi kuvitella monta tuntia, mulla on mennyt tubessa. Yksi video kestää niin joku 10 varmaan minuuttia keskimäärin. Sillä on kattonut videoita vaan, kuinka tehdä musaa, kuinka tehdä biittejä, kuinka miksaa, kuinka leikkaa videoita. Ne kuinka... pienet asiat. Ja myös pikkuasioita. Ei ole vaan se, kuinka tehdä video, vaan kuinka leikataan, kuinka värjätään, kuinka... Tietysti sillä on niin paljon cinematic shots, tietysti, miten sä voit, mitä erilaisia asioita sä voit kokeilla. Ja nyt tää kuulostaa ehkä teillekin pelottavalta, mutta mä sanon, kaikki on sen arvosta. Koska nyt harvoin on tällä hetkellä artisteja esimerkiksi, jotka tekee kaiken itse tai jotenkin, jotka pystyy tehdä ja ymmärtää. Nyt esimerkiksi, mä en sano, mä oon paras leikkaaja tai paras tubettaja tai paras artistikaa, mutta silleen, nyt mä tiedän, miten kaikki toimii. Ja nyt mä voin keskittyä siihen tärkeämpään asiaan. Ja sitten silloin niinku just se, että tietää, että mikä on se business. En mä sano, että tää on business, mutta silleen, että mikä on se... Mitä sä myyt? Yep. Mikä on se elämys, mitä sä myyt? Yep. Onko se soundi? Onko se, onko se niinku, mikä sun tuotteessa tekee sen myyvän? Miksi ihmiset ostaa Nikea tai Adidas tai jotain tiettyä tuotetta? Mikä siinä on se, mikä tuo sitä arvoa? Ja viettää. Ja. Niinku, nyt mäkin tiedän esimerkiksi, mä teen nyt musavideon. Mä tiedän, okei, hei, mä oon leikannut videoita, mä oon ohjannut videoita. Kuvannut. Niin nyt artisti mä voin olla sille, hei, tehkää toi shotti tälleen, ja mieti, sillä välillä kaikki on riippuvaisia muista, mutta nytten mä tiedän, ja mä tiedän myös, miten paljon aikaa noissa menee. Eli jos joku ohjaaja tekee duuniaan, mä en mene silleen, hei, onks tää video ensi viikolla valmis, vaan mä tiedän, ja anna niille omaa tilaa silleen, ja tiedän alasta paljon. Niin, sä saat kokonaiskuvan siihen. Joo. Niin, jossain vaiheessa mä kadun, välillä mä kadun, mä pakko ajata, välillä mä kadun, mä silleen, ei vitsi, että onks mun pakko päättää, että mä oon vaikka artisti vaan, tai onks mä tubettaja, vai onks mä tää tyyppi tai tää. Mut sit välillä mä oon silleen, että hyvä, että mä teen kaikki, silleen ihan sama, tiedätkö? Niin, jos tykkää ja pystyy olemaan niinku, tehdä niinku monia eri juttuja. Ja nykyäänkin somessa, jos sä oot erottua, niin se on hyvä jopa tehdä eri juttuja. Mä tykkään, ja mä sanoisin, että sä oot niinku, jos sun pitäisi pistää johonkin kategoriaan, niin musta tuntuu, että sä oot influencer enemmän kuin pelkästään artisti, tai pelkästään tubettaja tai vloggaaja. Tai esiintyjä tai juontaja. Mun mielestä sä oot influencer, sä tuot sellaista, sä teet sellaista musaa, sä teet sellaista juttuja, että jos mulla olisi lapsi, mä sanoin, että joo, ei mua haittaa, että sä katsot Hassan Michaelin juttuja. Tiedätkö? Mä voisin olla silleen, että okei, he's gonna be safe, tiedätkö? Siellä ei niinku näytetä sellaisia alastomia juttuja, tiedätkö? Siellä ei kiroilla. Tiedätkö, siellä, niin kuin, että sä saat positiivista vibaa, sä opit ole proaktiivinen, etkä reaktiivinen, sä opit niin kuin elämästä asioita, niin mä oon tosi ylpeä, että meillä on tällaisia ihmisiä myös, koska on tosi helppoa, tiedätkö, jos mäkin toisin tänne niin kuin esimerkiksi tietynlaista porukkaa, tai puhuisin tietynlaisista asioista, tiedätkö, niin esimerkiksi yksi hyvä esimerkki on, että jos YouTubessa, jos sulla on niin kuin naisvierailija, joka on pukeutunut vähäisiin vaatteisiin, niin saat heti katsojamäärän niin kuin nousemaan. Yeah. Tiedätkö? I don't want to do that, tiedätkö? That's not me, tiedätkö? I don't believe that to be the best thing to do, tiedätkö? Et mun mielestä on tärkeämpi, että et kuunnellaan ihmisten niinku, ajatuksia ja mitä ne on tehnyt. Just tollaisia, niinku, että missä puhut nyt, että okei, mä joudun kovaan juttuun ja sen takia mä joudun kehittyä ja mä joudun strugglaa. Yep. Ja sen takia sä arvostat tätä, mihin sä oot päässyt. Yep. Kyllä. Mutta sitten se meni silleen, niinku, että aloin vaan harjoitella, miten käytetään tätä ohjelmaa, mitä me ollaan ostettu. Miten te rakennetaan oma studio. Mä aloin rakentaa sitten se studio ja pari kuukautta meni yksin. Ja sitten se oli valmis ja se muistan koko ajan se ryhmäpaine vielä. No niin, tehdään musaa. Mä oon silleen, no nyt meidän pitää harjoitella, miten tehdään musaa. Mutta muut ei ollut valmiit pistää aikaa, niin mun piti keskittyä niinku itteen. Ja opin sanomaan vihdoinkin ei muille.
Joo. Ja se on vaikeeta alussa. Se on vaikeeta. Mä olen aina kyllä, mutta sitten mä opin sanoa ei. Ja vieläkin vähän taistelee. Viime vuonna mulla oli ja tämä vuosi nyt tavoitteena. Onneksi et sanonut mulle ei. Ei. Niin. Ja silleen, niin kuin, nytkin mulla on vähän niin kuin joitakin kanssa silleen, koska tulee paljon pyyntöjä ja kaikkea semmoinen silleen, haluan, mutta on kiirettä tällaista, mutta miten mä vaan antaa silti itsestäni palan kaikille jotenkin, tiedätkö? Mm. Miten se voi olla niin kuin fiksusti priorisoitu? Niin, kyllä. Et siitä saa maksimaalisesti irti. Tapahtumasta ja kokemuksesta. Ja tämäkin on tosi siistiä, mä tiesin, että sä teet tälleen ja äijä aktiivinen ja silleen, säännöllinen ja silleen. Kiva tukea äijää myös silleen. Tiedätkö, mulla on tosi paljon semmoinen suomalainen juttu, mutta tiedätkö, kiitos, mä arvostan. Ja se on hyvä, koska mä olin samanlainen, aina kun yes. Tuolla sä oot hyvä vai kläppäämään silleen, ja mä tein tosi pitkään, mutta sitten jossain vaiheessa joku kertoi mulle siitä just silleen, että jos mä sanon esimerkiksi en mä oo ja tälleen, niin sanotaan joku, joka vaikka on motivoitunut ja dikkaa susta, ja sä sanot, että sä et oo, vaikka ne usko, että sä oot superhyvä, niin mitä ne ajattelee itsestään? Tavallaan exactly. Silleen, wait, jos tää sanoo, sä et oo hyvä, niin mitä mä oon? Silleen. Ja silleen, pitää myös hyväksyä oikeasti ihmistä, koska sä vaan taistelet itsesi kanssa koko ajan, silleen en mä oo. Niin. Sä voit oikeasti appreciate it, olla sille kiitos, arvostaa paljon. Kiitos, ja mä arvostan, että sä näet mussa tämän, koska se ei ole itsestään selvä. Taiteilijat on tosi itsekriittisiä, satakin. Joo, se on totta. Musta tuntuu, että kaikki on itsekriittisiä, mutta sitten taiteilijalla on silleen, että ne tiedustaa sen, että ne pistää itsensä esille muiden kritisoitavaksi. Mm-hmm. Jos sä oot kokki, sä oot taiteilija myös. Mm-hmm. Sä teet MasterChef, mitä ne tekee. Mm-hmm. Ja jengi on sillä, tiedätkö mikä tämä on? No, mutta sä pistät itse siihen tilanteeseen. Ja sen takia kritisismi kuuluu siihen, mutta sit se on taas toinen asia, että miten ihmiset kritisoi ja sen niin kuin balanssaaminen. Mutta hei, sä sait sen studion tehtyyn, harjoittelit sitä musaa, ja sitten mikä oli eka biisi, tai miten tää meni? Apua. Ne oli jotain cover-biisejä, okay. Lempiartisteilta, ja silleen, julkaistiin se, mitä niitä, SoundCloudiin, mä en tiedänyt miten, mä en edes tajunnut, että musaa pitää miksata. mä en tiedänyt mitään, mistään, niin kun mä vaan jaoin niitä, ja sain palautetta, ja opin, ja kasvoin kestää kritiikkiä, ja silleen, nautti jopa kritiikistä, ja silleen, kasvoin vaan pikkuhiljaa. Ja mikä oli pahin kritiikki, mitä sä oot saanut? Toi on paha. Tai onko sulle tullut sellaisia, että sä oot silleen, damn, että niin kuin, mikä niin kuin, sai sut shokkiin tietyllä tapaa, pisti sut miettimään, rikko sun yöunet. Musassa ei itse asiassa ollut kauheasti aluksi, okay. Että oli paljon kehuja. Julkaisin musaa ja sen nuorisohja oli jossain vaiheessa, että Hassa, sä oot nyt harrastanut teatteria, teet musaa ja tällaista, että olis mahdollisuus esiintyä presidentti Niinistölle juontaa tapahtuma, mihin presidentti Niinistö tulee vieraille. Sitten mä olin silleen, ja silti oli vähän ujo, mä olin ei aluksi, mutta sitten mä olin silleen, I have to do this. Niin this is an opportunity. Muistan, mä kerroin kaikille opettajille ja Somalia Saksoti Fajalle. Mutta siis monille kerroin. Isä, musta tulee Suomen presidentti. Sano hollaa. Mut silleen, ei musta tuu vaan, mä menen juontaa sinne. Ei, no sekin on iso juttu. Ei, mä lupaan. Mamu, mun vanhemmat. Ja sitten on vaan silleen, ai presidentti, se on vaan ihminen, sekin käy vessassa. Siis mä lupaan. Kohta tulee iso story itse asiassa. Yllätys sullekin, sä tiedät tästä. Eikö se tulee opettaa? Tuleeko susta isä? Ei, mutta tää on aika iso juttu, mä kerron. Okay, cool. Säkin saat sit vähän niinku... What? Klik. Ai, cool. Clickbait. Mutta mitä mä olin sanomassa, oli... Sä pääsit juontaa sitä Sauli Niinistöä. Niin, Sauli Niinistöä. Sitten mä menen paikan päälle. Taas sama juttu. Yksi nuorisohjaaja sanoi sen nimeä. Se on oli Kontula nuorisotalossa. Niin se oli yhtäkin mulle silleen, että hei Hassan, sorry. Me hautakaan, että sä juonnet tätä tapahtumaa. Mä olin shokkis, kaikki ystävät oli tulossa, perhe, kaikkea. Ja sit mulle sanotaan, me halutaan, että sä räppää presidentille. Ja mä en edes ajatellut silloin, että mä räppäri. Silleen, mä olin silleen, mä piilotin sitä räppiä perheeltä kaikilta, silleen, mä tein vaan itse sitä. Mut sit mä muistan, mun sydän putosi sille maahan. Silleen, mä olin shokkis, koska mut tuli koko ajan pää sille, en mä voi. Mulla on vaan yksi biisi, joka puhuu kotimaasta. Mm. Mä puhun somaliasta, vaikka somalia ei ole tavallaan mun kotimaa. Niin. Se on hassu. Mut puhuin kaikkea jostain niinku
köyhyydestä ja kaikki eri jutuista. Asiat, mitkä itsestäni merkitsee sulle. Asiat, mitkä merkitsee, mistä mä haluaisin puhua. Niin sit mä en halunnut silti esittää sitä. Mun mielestä siellä oli paljon niinku sheikkejä ja kaikkea silleen. Mä olin silleen, en mä voi räppää silleen. Mun mutsikin tavallaan ja kaikki tiedät, että mä räppään ja silleen tuntui pelottavalta. Mut sit mä muistan, mä otin ensi askeleen, mä menin siihen ja esitin sen biisin ja nothing was same after that. Joo, tai silleen muttuks. Mä opin tavallaan, että hei, hyppää, ota vaan yksi askel. Pieni, tietysti, askel kerrallaan ja syntyi aina uutta. Silleen mä pääsin juontaa pikkupalan siitä, just alkoi speakin. Ja mä muistan, mä olin siinä sillä, hei, Helsingin ruuti on Helsingin nuorisovaltuusto, joku tällainen. Sitten mä olin, aah, vois hakea siihen. Huhu, mä hain ja mä pääsin nuorisovaltuustoon. Nice. Kokeilin vaan uusi juttu aina, kun joku juttu tuli eteen. Ja sit mä aloinkin tykkää, tai sit mä en tykkää, mä jätän sen pois. Niin, se on päivä, mä vedin sen keikan, ja porukat tykkäs taas. Ja mä muistan presidentistä, niin se oli tälleen, niin kuin, että hei, kirjoitit tuota biisin itse. Sitten mä vaan katsoin sitten silleen, että tietenkin mä kirjoitin itse. Antaako se sulle fist bumpi? En mä muista tarkkaan. Se olisi niin ikoninen kuva. Mutta se oli vähän niin kuin varmaan tälleen tai jotain. Mutta silleen, kumminkin se oli, ja mietin, mun ihka eka keikka oli vahingossa presidentti Niinistölle. Ja silleen, sit mä uskon, siitä tavalla lähti semmonen vaan, niin kuin, että aloin tehdä kaikkea ja aloin nauttia niistä. Ja sen jälkeen niin kuin kaikki tuntuu paljon pienemmältä. Sä oot joutunut presidentin edes niin kuin räppää. Ja myös, että mä opin embracea sitä jännitysfiilistä. Silleen käyttää sitä myös energiana. Tavallaan silleen, että aina kun tulee se jännitys, mä haluan lisää sitä jännitystä. Se onkin hassu. Se on semmoinen huume tietyllä tavalla. Mä ymmärrän täysin, mistä puhut. Ja mä sanoisin ehkä, tai mä en tiedä, miten sul menee, mutta mä kuvaan ekaksi itselläni. Mulla oli esimerkiksi silleen, että mulla oli, mä oon siinä Helsingin kaupungin maahanmuuttajanuorten hankkeessa mukana, ja sitten mä joudun juoltaa puhujafoorumiin, eli make some noise juttu. Sen takia mulla oli muutaman viikon breikki, että mä en tehnyt mitään videoa, koska mä olin tosi stressaantunut siitä. Mä oon tosi stressaantunut ennen kuin mä näen, kelle mä puhun. Sitten kun mä näen, kelle mä puhun, mä oon silleen, toi on ihminen myös, tiedätkö? Ja mä näen niinku the flaw. Ei silleen, että okei, sä oot heikko, sä oot heikko. Mutta mä näen silleen, että okei, ei toi pelottava, tiedätkö? Ja sit se lähtee laskemaan siitä. Ja sit jos sä niinku pukeudut hyvin, tiedätkö? Ja sit jos sulla on hyvä ryhti. Yeah. Ja sit niinku mulla on semmonen, että mä niinku huudan jopa joskus, kun mä juonan, tiedätkö? Mä muistan, mä husun yhdessä synttäreissä, mä juonsin, ja sit siinä lopussa, tietsä, niin mä vaan mä en edes tiedä, mitä mä juon, mä vaan menin sinne, tietsä, ei, lopussa mä olin silleen, että joo, hei, kiitti, kai oot ollut, tietsä, upea yleisö, tälleen, sä silleen, ja mun nimen muttakin kaan, remember that name, vai heti tolleen, tietsä, drop the mic. MC, ei vaan räppää. Joo, tai siis, no mä itse asiassa me tehtiin yksi rappibiisi joskus aikoinaan, se oli ihan kauhea, mutta ja mä tykkään myös rapista tosi paljon, mut se fiilis, tietsä, kun sä pääset niinku, when you get to pour your heart, tietsä, kun sä pääset niinku silleen, niinku olla siinä tulessa, niin se fiilis vaan tuntuu, että sä lennät, tietsä. Miten sulla? Jännittääkö sulla aluksi vai miten, lähteekö se jännitys? Tämä läppä on mulla katossa jossain vaiheessa jännitys, mä vaan aloin nauttia, mut ei se ikinä oikeastaan katoa. Kaikki jännittää jossain vaiheessa. Mut sit mä opin vaan niinku käyttää sitä semmosen niinku tekniikan. Se on vähän niinku pitää hallita se tekniikka, miten käyttää. Joillakin on jännitys, että silleen, että ne muuttuu jääty oikein silleen. Mut teatterissa tavallaan ja kaikki nuo kokemukset vaan, mä ymmärsin tavallaan sen, että niinku ottaa chillisti, tiedätkö, silleen. Mä aloin nauttia sit superisti paljon enemmän. Ja se mulla aina just, ehkä just kun on 5 minuuttia lavalle, niin mulla tulee semmonen pieni jännitys, että mitä tätä, mitä sitä, mutta sitten mä aina, heti kun mä astun siihen lavalle, boom, se katoaa. Eka kertaa, kun tulee sä päästät vaan äänen. Joo, se on siinä. Yes. Katoaa heti jännitys, ja aika meneekin näin, ja yhtäkkiä kaikki on tapahtunut jo. Se, niin kuin, se on vähän niin kuin musta tulee peto, ja sitten vähän aikaa sä et huomaa mitään, ja sit se on ohi, ja sitten kaikki tulee vaan kehuu täältä, ja sitten se on niin outoa. Ja sitten sä saat niinku yleensä, ihmiset ei uskalla kritisoida päin naamaan, ehkä enemmän niinku YouTubessa ja niin edelleen, mutta sitten niinku ihmiset tulee arvostaa sitä, ja mulla myös sekin, että jos mä oon laval, kävely auttaa, ja sitten pitää olla vähän löysät vaatteet, tai silleen se auttaa, että sun pitää olla semmoinen fiilis, että sä voit niinku lähteä juokseen, tehdä jotain, tiedätkö, niin.
se ehkä auttaa vähän sen siinä. Kyllä. Sulla on ollut aikamoinen ura tämän esiintymisen tai artistina. Mä en halua pistää sua mihinkään lokeroon. Sulla on niin monta eri taitoa, sulla on niin monta eri asiaa, mitä sä teet. Niin toi on kiva kuulla, että se ei ollut semmoinen rosy path, tiedätkö, että kaikki avautuu, vaan sä joudut haslaa, sä joudut tehdä jengi feidas, ei ehkä tarkoituksella, mutta jengi feidas, tiedätkö, välillä sulla oli odotuksia kavereilta ja tiedätkö, isoja paineita kulttuurilta ja silleen, perheeltä silleen. Totuus on, että kaikilla meillä on vaikeaa, mutta sitten se on, että miten me reagoidaan. Ollaanko me reaktiivisia vai ollaanko me proaktiivisia? Yep. Reagoidaanko me siihen vai ollaanko me se, joka tekee ne askeleet, ottaa ne askeleet ja ottaa vastuut siitä ja alkaa tekemään asiasta? Tuo on yksi asia, mistä mä puhun, että iso niin kuin masennuksen lääke on mun mielestä sen, että ottaa vastuut ja alkaa tekemään asioita. Joskus liikaa ajatteleminen luo hirviöitä sun aivoihin. Niin sen takia on parempi vaan, sun pitää, you have to face it, sun pitää olla senkaan niin kuin naama naamakkain, että mikä on rohkeampaa kuin ottaa se ongelma, katsoa sitä päin naamaa, katsoa sen sieluun ja sitten alkaa miettiä, että mitä mä voin tehdä. Sitten sä alat huomaa, että okei, sillä on heikkouksia tällä ongelmalla, että sä voit kaataa sen näin. Okei, mä harrastan itse tainyrkkeilyni ja painin kavereiden kanssa, niin siinä on just sitä, että sä, jos mä katson toiseen suuntaan, niin totta kai se niin kuin voittaa mut, mutta mun pitää jatkuvasti pitää semmoinen ilme, että hei, mulle, tiedätkö, I don't have any weaknesses, but I will try to find weaknesses in you. Mutta on semmoinen hyvä filosofia, mitä mä pidän, ja mä huomaan, että sulla oli just se sama juttu, että sä et kattonut alas, vaan sä katsoit eteenpäin, okei, nyt pitää tehdä tää studio. Niin yksi, mikä toi, ei lausahdus, vaan sanonta. Joo, yksi sanonta. Hevoslaput, että hevosilla on sellaiset laput niiden estääkseen, että ne ei näe niin kuin sivulle. Muita hevosia. Tämä menee niin mamu suomeksi, mutta sä tiedät, toss me a struggle, you know. Okei, yritetään uudelleen. Eli hevosilla on semmoiset silmälaput, että ne näkee vaan eteenpäin, just että se. Ne ei näe oikealle tai vasemmalle, että ne pystyy keskittymään vaan itseensä siihen omaan suoritukseen. Ja. Mulla on ollut vähän jopa struggleit onkaan, että väli keskittyy, oh, mitä tää ja tää nykyään, mutta ei silloin aluksi, niin se olisi super niin kuin kiva. Ja sä teit hauskuuden takia, sä nautit siitä. Exactly. Mutta sitten heti kun sä alkaa duuniksi tällä, sit sä alkaa olla semmoista vähän, niin kuin, vähän vaikeampaa. Niin kuin. Jos sä alat odottaa erilaisia asioita, mutta sitten kun ei ole odotuksia, niin sitten sä vaan meet, sä raidaat sitä aaltoa silleen, miten se on. Esimerkiksi sullekin vinkki, nyt kun sä aloitat tämän podcastin, niin samoin kun mä otin mun Tube-kanavan, niin mä olin silleen ihan sama, että tässä olisi 12 seuraajaa, tiedätkö, kanavalla. Yhtäkkiä räjähtää ja silleen, tulee enemmän katsojia tällaisia, mutta sitten alkaa tulla enemmän paineet ympärillä. Mä luin jonkun kirjan, missä puhuttiin siitä, että nauti siitä, kun olet tavallaan tuntematon. Koska nyt sä voit kokeilla uusi juttuja, vaihtaa nimen, sä voit tehdä mitä vaan virheitä. Kuka ei huomaa myöhemmin. Mutta myöhemmin, jos sä oot kokeilla uutta juttua, se on vaikeampaa. Se on totta. Mä ymmärrän täysin, mitä sä meinaat, että stakes get higher. Yep. Mä haluaisin puhua kuitenkin siitä, tai sä mainitsit ohi mennen, että kun me puhuttiin kritiikeistä, niin että pahimmat kritiikit on tullut YouTubessa. Millaisissa videoissa niitä on tullut ja millaiset ne kritiikit on ollut ja mitä se on herättänyt sun sisällä? Mulla oli se, että kun mä tein niin kuin ekan Tube-videon, se oli semmoinen maassa maan tavallaan yhden video. Mä haluaisin vaan puhua siitä, että miltä tuntuu olla niin kuin kahden kulttuurin välissä. Niin kuin olla se somali, mutta samaan aikaan suomalainen, että syntynyt täällä ja ollut aina täällä tavalla, että niin kuin miltä tuntui vaan elää siinä kahden kulttuurin välissä. Niin sit se video sai tosi hienosti näkyvyyt ekaksi videoksi. Oliko joku 5000 katsojaa ja tuli 200 tilaajaa ja oli shokis. Se vähän niinku rähti käsiin. Mut sit oli positiivisia tosi paljon positiivisia niinku palautteita. Mut sit yksi yö mä vaan nukuin. Ja se on aina tuleva, se yö, mä en tiedä se on miksi. Se yö. Kaikilla on se yksi yö ja tulee joku päivä. Sä vaan nukut. Sitten tulee ilmoituksia, ding, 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 ja hullun puhelin vaan käy. Sitten mä olin silleen, mitä tässä tapahtuu, niin. Sitten mä avasin puhelimen, se oli superisti kaikkea roskaa, sellaista niinku, tapa itsees, mene takas sun kotimaahan, tai ei se oli läpi, se oli, mene takas, missä tulitkin, ja se mä olin, Tampereella vai? Tai silleen, sä et väli taju sitä. Niin, tee sitä, tee tätä, ja mä olin siis ihan shokkis, mä olin, mitä mä oon tehnyt? Sitten mä avaan kommenttikenttä, siellä oli joku 100 dislikea, ja sit mä kirjoitin Google Hassan Michael oman nimeä, ja sit sieltä tulee jotain, en halua mainita sivuja, mutta jotain tiettyjä sivuja, missä porukka puhuu tosi, yrittää olla tosi henkilökohtaisia, vaikka ne ei tunne mua. Mä olin vaan shokkis, mä olin, mitä ihme tätä on.
Ja sit tuli semmonen jopa pelata fiilis, että onks mä tehnyt väärin? Mm. Onks mä väärässä? Onks mun mielipiteet väärin? Mm. Ja sit jossain vaiheessa mä muistan, aah, piilotaks mä tän video? Eiku ei, mä uskon siihen, mitä mä oon sanonut. Sit mä en piilotakaan ja sit joka päivä tulee yksi negatiivinen kommentti ja sit sä oot silleen, aah, mikä tää kommentti on? Mene takas. Sit sä oot silleen, aah. Ja silloin tuntuu, että mä tajusin, mikä YouTube tai millaista YouTube on. Mm. Että mitä jotkut joutuu kohtaa tubessa. Ja mm. myös, että mäkin olin ekoja maahanmuuttajataustassa, jotka puhuu niin kuin, näistä asioista. Mm. Niin kuin, en ollut koomikko tai en... Se oli vaan semmoinen video, missä mä puhuin niin kuin jostain aiheesta. Niin tuntui myös, että mä joudun alle se eka kattaa sen niin kuin ekan iskun täällä Suomessa. Mm. Ja supersiisti, nyt nähdään sen superisti lisää. Mm. Niin kuin eri taustoista niin kuin tulevia nuori tekevät, tai aikuisia myös tekevät noita tube-videoita. Mm. Mutta sitten aina kun joku on se eka, niin tuntuu silleen suurelta semmoiset paineet. Se on mittu kuin politiikassakin esimerkiksi, vaikka Jani Toivola tai ketä sitä ennen oli. Aika moni tyyppejä, jotka joutuu olla niitä ekoja, jotka on siinä. Niin. Mutta ne muistetaan. Ne muistetaan eri tavalla, niin, ne jotka on ensimmäisiä. Niin, mutta sitten on muistan, että jossain vaiheessa mä pääsin sit yli. Mä kasvatin tavallaan paksumman nahan ja mä ymmärsin, että kuka vaan voi kommentoida siellä, tiedätkö. Mm. YouTube on just se, niin kuin, että kuka vaan voi tehdä kanavan feikki nimillä ja sit kommentoida siellä. Mm. Pitää vaan oppia sen ja oppii myös sen, että sä pystyt itse löytämään sieltä ne kritiikit. Mm. Koska siellä oli hyvin paljon kritiikkiä myös, missä sanottiin esim. Että no mä en halusin puhua, mikä se kritiikki on, mutta sillä tavalla, siellä oli kritiikki. Ja mä osasin lukea sen väliin, tavallaan välistä tavallaan. Suodattaa siitä niin tavallaan huonot asiat joo pois, ja siinä on ehkä 1%, mistä käytä parempaa mikkiä. Okei. Okay. Ei, cool. Ja se ei olisi mikki, se oli sellaista. Siis mä esimerkkinä. Mutta niin, mut otin silti sieltä niin ne kritiikit. Mm. Mutta silleen oli shokissa kumminkin silleen, wow, että Suomessa on paljon vihaa oikeasti. Mm. Silloin ei ollut kauheasti silloin 4-5 vuotta sitten, jos mä oikein muistan. Mm. Mutta se on nyt alkanut herää ihan superisti uudestaan talvuudelta. Mutta joo. Mutta se on sitä, tiedätkö, että et ensinnäkin nämä vihaajat levittää myös sun näkyvyyttä. Ja, se on mun mielestä hyvä asia, että jos joku vihaa tai puhuu susta, niin se lisää näkyvyyttä. Toinen asia on, että nämä henkilöt, jos ne näkis sua päin naamaan, ne oikeasti sanois hyvä jätkä. Jotkut noissa on sellaiset, että joo, sä oot kova tyyppi, ottais ehkä kuvankin sunkaan. Mutta joillain ihmisillä on vaan sellainen, tiedätkö, kun creators are gonna create, haters gonna hate. Yeah. Casey Neistat sanoo tämän. Ja se sanoo siitä, että ne, jotka niinku luo, niin niillä on joku projekti, missä ne on mukana. Mm. Ja ne, jotka ei luo tai tee mitään hirveästi fiksua niiden elämässä, niin ne haluaa olla osana sun projektia kritisoimalla. Yeah. Niin ne kokee, että hei, mäkin on tietyllä tapaa mukana tässä, koska mä kritisoin sitä. Yeah. Ja me nähdään tällaisia ihmisiä niin kuin elämässä, ja sitten YouTubessa se on vielä helpompi kritisoida, kun ketään ei pysty. Sä et ota vastuuta. Kun sä kritisoit, sä et ota vastuuta. Sä kerrot, miten toisen pitäisi tehdä. Yeah. Mutta kun sä teet, sä otat vastuut. Mm-hmm. Sä oikeasti teet duunia sen eteen. Niin that's what it is. Mä jopa jossain vaiheessa myös itsekin niin kuin tajusin sen, että ne tavallaan, ne jotka vihaa ja jotka heittää mut kommentteja, ne on jopa parempia välitukijoita kuin omat vaikka fanit, joka on tosi hassu. Tai ei edes fanit, sori, vaan ne jotka tykkää vaikka sun videoista. Koska ne näkee sut tietyllä tavalla. Joo, mitä ne tekee, ne reagoi, eli ne painaa vaikka peukku alas. Ja YouTube laskee kaikki noin yhteen, tietkö. Mm. Sitten ne kommentoi. YouTube laskee senkin niin kuin, aktiivisen tavallaan niin kuin tapahtumana. Ja sitten mitä muut, ne jakaa videon jonnekin, tulee lisää katsojia. Niin tavallaan se, joo, mä ymmärrän, ne tukee samaan aikaan, mutta samaan aikaan me ihmiset ollaan jotenkin hassuja, me keskitytään välillä aina negatiivisiin asioihin. Mm. Suomessakin, meillä on superisti asiat hyvin, mutta tietenkin asiat on myös huonosti, ja me voidaan valittaa asioissa, jos joku huonosti, mutta me keskitytään paljon enemmän siihen niihin negatiivisiin. Mm. YouTubessa sammittu, sulla voi olla vaikka 5 ihmistä, jotka painaa peukku alas, mutta 100, jotka on painanut tykkää. Mutta sä koko ajan keskityt siihen 5. Sä oot sille, miksi ne ei tykkää musta? Ja mulla oli ehkä se oma struggle sen kanssa pitkään, että mä olin aina se positiivinen, se kiltti ja se mukava ja kaikki tykkää susta. Ja ehkä se loi mulle semmoisen vision, että hei, on mahdollista, että kaikki tykkää susta. Mm. Mutta toi oli vähän niin kuin iso litsari tavallaan mun naamaan silleen, että hei, että mitä tahansa teet, tulee olla ihmisiä, jotka tykkää susta, mutta tulee myös olla ihmisiä, jotka ei tykkää susta. Mm. Niin se oli hyvä herätys. Ja yksi tunnettu tubettaja jopa jossain vaiheessa sanoi mulle, että Hassan, että totu siihen, että kaikki ei tule tykkää susta. Mm. Ja sit mä oon aina nyt pitänyt sitä messistä. That's the cold silleen world. Se on. Maailma on surullista. Hei, me ollaan tulossa meidän
podcastin loppuu kohtaan. Mm. Sulla oli joku salaisuus, minkä sä halusit Milloin tämä podcasti tulee ulos? No mä yritän saada tämän ASAP-tyyli tänään valmiiksi ja sitten tietenkin se uploadaminen, joku tunnin videon tai sanotaan maksimus. Eli tuleeko se ensi viikon alussa vai? Me voidaan sopia, milloin sä haluat sen ulos. Okei, mutta kaikki liittyy sen tähän yllätykseen. mä yritän saada tämän niin kuin uploadattuun ASAP ja sitten sit kun sä haluat sen julkaista, niin sitten mä julkaistaan. Mutta siis, tämä yllätys on yllätys, mutta mä en kertonut tästä vielä kauheasti ulkopuolelle, tai somessa, tai missään. Voi myydä nyt tätä informaatiota. Niin, itse voit myydä, näin. Mutta siis, ystäville on kertonut perheelle. Me puhuttiin Niinistöstä. Mm. Ja miten superhieno se mahdollisuus oli esiintyä nuora Niinistölle. Mm. Mut tuli kutsu nytten mennä Berliiniin. Nice. Ja mä sain kunnian päästä vierailemaan Obama Foundationin luona. Wow, that's big, man. Kiitos. Really happy for you. Kiitos. Ja tapaa Barack Obama. Nice. Ota monta kuvaa. Katsotaan, mä oon kuullut se, niinku, ei ota kauheasti kuvia. Sä haluat keskittyä siihen henkilöön paljon. Mä ymmärrän. Mut toi tuli mulle joku viikko sitten niinku, uutinen ja heti ostin lentoliput ja nyt mä lähden 2 päivän päässä perjantaina. Wow. Nice. Niin tuun takaisin sunnuntaina. Niin ne oli valinnut niinku 100 niinku, nuorta aikuista, siellä on ehkä aikuisiakin myös, ympäri Eurooppaa sinne. Puhuu niinku, millaista on niinku, olla aktiivi vaikka kansalainen ja vaikuttaa vaikka asioihin ja kuinka Obama Foundation vaan ottaa sit mua mun niinku, tehtävästä tavallaan täällä Suomessa niinku, vaikuttaa. Siis mun mielestä Suomi on niin kuin valinnut hyvän ehdokkaan. Mä en tiedä, mistä se... Siis ne Obama Foundation. Niin, tai siis niin kuin Suomesta, jos sä oot edustamassa, niin we good. Kiitos. Me saadaan hyvä kuva ja you know, go there, shine. Mm. Ja sit kun sä tuut takas, voidaan tehdä toinen podcast ja kertoa vähän siitä kokemuksesta, millaista oli kätellä Obamaa. Joo, toivotaan. Inshallah, niin sanotaan. Inshallah. Ehkä tapaan tälleen, koska siellä on 100 ihmistä. Mm. Ehkä en, mutta silti on suuri kunnia niin kuin päästä sinne. Ja mä jopa... Todellakin. Ja mä päätin itse ainakin ottaa enemmän irti myös ihmisistä, ketä on kutsuttu sinne. Loppujen lopulta Barack, tai tuo Obama on myös ihminen. Mm. Ja on tehnyt hieno juttui, mutta Se oli joskus se pieni poika, joka mietti. Niin, mutta taas mua kiinnostaa, että ketä ne ihmiset kutsuttiin. Mm. Koska mistä tietää, mä voin tapaa jonkun intialaisen pojan, joka on vaikka tehnyt jonkun yhteisön, mikä vaikuttaa hienosti siellä. Yes. Tai jotain, really cool. Niin joo. Mutta hei. Onneen reissuun. Kiitos. Ja ennen kuin sä lähdet tästä reissusta, kerro niille ihmisille, että subscribea. Muistakaa tilaa tää kanava. Mä Hassan Michael aina paikoo. Onko sulla mitään oma? Can't vision. We are on a mission. Ooh! You know how it is. Muistakaa tilaa tää kanava. Muista tykkää, jos tykkää tällaisista videoista tai tästä videosta. Muista myös kommentoida. Mitä? Ihan mitä vaan. I mean, mä otan kritiikkiä vastaan. Mikä tää koko päivän aihe olisi kiteytetty? No, tää on aika lailla, ketä on Hassan Michael, tietsä? Ja miksi on aina paikalla? Joku hieno kysymys heillä. Mikä on ollut sun elämässä suuri tapahtuma? Mikä on muuttanut sut? Tää on ollut mun elämässä suuri tapahtuma, että Hassan Michael on täällä. Pistä alla sellainen kommentti. Yes. Hei, hyvät kuuntelijat, kiitos, että ootte ollut tässä. Ja kiitos Hassan Michaelille. Ensinnäkin, jos ette seuraa Hassan Michaelin YouTube-kanavaa, niin linkki löytyy täältä alhaalta. Ylipäätänsä Instagram, onko sulla Spotify, kaikki SoundCloudis? Kaikki löytyy at Hassan Michael. At Hassan Michael, mutta löytyy myös tuolla linkillä, että voi painaa suoraan siitä. Ja mä oon tosi kiitollinen, että Hassan, sä pääsit tosi lyhyellä varoitusajalla tulemaan. Ei mitään, aina paikalla. Really humble guy. Ja meillä on just tällaista meininkiä behind the scene as well. Mm. Ja mä oon myös kiitollinen teille kaikille katsojille. Stay blessed, stay safe. Mm. Peace.